Tervetuloa vielä minunkin puolesta kaikki tänne ja kiva nähdä, että ihmisiä on paljon täällä ja siellä jossain etäyhteyksien päässä. Ja meillä on tosiaan, me ollaan saatu olla tässä maakouluttajina ja viedä tätä PASE-ohjelmaa eteenpäin ja ollaan jaettu tämä oma esitys niin, että me kukin esitetään kaksi askelta, mutta vähän vuorotellaan tätä järjestystä. Ja vaikka me mennään nyt tämä ohjelma, niin kuin tässä aikaisemmin on tullut ilmi, että se etenee silloin, kun koulutetaan ykkösaskeleesta aina sinne kutosaskeleeseen ja yksi askel kerran kuukaudessa opetetaan työyhteisössä, niin se ei sitten tarkoita sitä, että kun tämä koko koulutusohjelma on käynyt läpi, että aina joka asukkaan kohdalla aloitettaisiin siitä ykkösaskeleesta, vaan toki siitä askeleesta, mikä on ajankohtainen. Ja sehän voi olla, että kun on koko koulutusohjelma käyty läpi, niin joku asukas onkin ihan siellä elämän viimeisillä hetkillä ja silloin tietysti siirretään ehkä askeleeseen 5. Mutta me edetään nyt 1:stä 6. Eli ensimmäinen on tämä keskustelut nykyisestä ja tulevasta hoidosta ja sitä tuossa vähän äsken sivuttiinkin ja siinä on hirveästi tavoitteita laitettu, mutta oikeasti kannattaa ajatella, että oikeastaan 2 erilaista teemaa. Eli toinen on se, miten saadaan sitä harjaannusta, vahvistusta siihen aktiiviseen kuunteluun. Pyritään kuuntelemaan sitä asukasta ja hänen läheisiään. Ja toinen asia on se, että miten sitten nämä kaikki niin sanotut viralliset asiat, viralliset dokumentit, mitä tarkoitetaan hoitotahdolla tai edunvaltuutusvaltakirjalla tai mitä kuuluu sitten niihin lääkärin tekemiin elämän loppuvaihetta koskeviin hoitolinjauksiin. Eli 2 asioita tässä askeleessa opetellaan. Ja sitten joka askeleessa aina opetetaan käyttämään jonkunnäköistä työvälinettä. Ja ihan alussa haluaisin sanoa, että kun mä koulutin, ainakin itse kun koulutin tuolla työyhteisössä, niin sanoin, että nämä työvälineet on hyviä apuvälineitä. Ne ei ole sinänsä itse tarkoitus, mutta niissä on niitä asioita, mitä pitäisi nostaa edelleen, vähän niin kuin se siinä muistilistoja. Ja tämä ensimmäinen askel, kun olin kouluttamassakin, kävi niin, että työyhteisössä oli melkeinpä samanlainen lomake kehitetty. Se erosi ainoastaan 1 kysymyksen osalta. Ja ei toki tarkoita sitä, että okei, nyt otetaankin tämä PASE-lomake, vaan toki voi jatkaa sitä omaa lomaketta, mutta kunhan ne kaikki asiat tulee käydyksi. Ja kun täällä ehkä joku ajattelee, miten niin saada vahvistusta tähän aktiiviseen kuuntelemiseen ja puhumiseen, mutta oli monesti tilanteita, nuoret, varsinkin nuoret, kokemattomammat hoitajat, kokivat kuolemasta puhumisen tai elämän loppuvaiheen hoidon suunnittelun vaikeaksi. He ei ollut ehkä koskaan kohdannut niin läheltä tätä asiaa. Ja silloin he kokivat, että tästä askeleesta tuli sitä vahvistusta. Tässä myös opetettiin kuuntelemaan herkällä korvalla, jos joku asukas esimerkiksi sanoo, että luulen, että kuolen pian. Tai joku asukkaan läheinen hyvä ystävä oli kuollut, niin hän ehkä itsekin otti oman kuolemansa puheeksi ja silloin pitäisi hoitajan pystyä tarttumaan näihin ja kysyä, että mitä sä itse ajattelet tai minkä takia sä luulet, että kuolet pian, esittää vastakysymyksiä, toistaa, antaa aikaa sille asukkaalle vastata, mutta myös itselle aikaa jotenkin valmistautua vastaamaan ja kohtaamaan tämä asukas. Välillä riittää se, että vaan ollaan läsnä ja kuunnellaan. Ei ihmiset aina tarvitse niitä vastauksia. Paras palaute mulla on koulutuksesta ollut se, että kun mä menin 2 askelta kouluttamaan, niin yksi nuori hoitaja sanoi mulle, että hei, hän ei ikinä ollut ennen kuullut, että kukaan hänen omista asukkaistaan olisi puhunut kuolemasta tai elämän loppuvaiheesta. Mutta nyt kun hän vei 1 asukasta suihkuun, niin yhtäkkiä siellä se alkoi puhumaankin omista hautajaisistaan. Ja hän mietti, mitä siinä lomakkeessa piti kysyä. Mutta keskustelu oli aloitettu. Eli tämän tyyppisiä asioita siinä kysytään
tässä lomakkeessa. Ja toki nämä asiat, jos ne on jo jossain muussa asiakirjoissa, jotka on käytössä esimerkiksi RAI-lomakkeessa, niin eihän niitä uudestaan moneen kertaan eri paikkoihin tallenneta, vaan hyödynnetään sitä. Ja sitten jos joku asia puuttuu, niin sitten otetaan se sieltä käyttöön. Eli täällä toisella puolella näette, että kysytään esimerkiksi, että onko erityisiä toiveita lähitulevaisuudesta, huolestuttaako tai pelottaako joku asia. Ja sitten tämä kysymys, joka herätti aina paljon keskustelua, että onko jotain erityistoiveita kuoleman jälkeen, ja täällä on esimerkkinä hautajaisjärjestely ja tuhkaus. Ja jotkut työntekijät sanoivat, että minkä ihmeen takia me puututtaisiin jonkun hautajaisjärjestelmään. Mutta se voi olla esimerkiksi toive siitä, miten haluaa, että kuoleman jälkeen puetaan. Puetaan esimerkiksi siihen ihanaan kesämekkoon, joka aina oli rakas ja oli päällä, tai johonkin pukuun. Ja voi olla, että se hoitaja on ainut ihminen, joka kuulee tämän toiveen. Eli se herkällä korvalla kuuleminen. Ja sitten tämän lomakkeen täyttämisessä vaikka korostettiin sitä, että nämä voi olla asioita, jotka tulee sieltä täältä, että ei mennä sen lomakkeen kanssa siihen ja aleta, no niin, nyt puhutaankin tästä elämän loppuvaiheen hoidosta. Tai ei jätetä sitä sinne asukkaan pöydälle ja omainen tulee, että herra jestas, että onko tässä nyt jotain dramaattista tapahtunut, että onko äitini niin huonossa kunnossa, että aletaan kysymään näitä. Vaan se pitää myös olla se herkkyys miettiä, millä tavalla, koska, miten tätä kysytään. Ja monissa paikoissahan on niin, että on hoitoneuvottelut, kun asukas tulee, ja näitä asioita käydään jo siinä yhteydessä läpi, mutta ehkä joitakin tarkennuksia tarvitaan. Joo, mä jatkan toisesta seuraavasta askeleesta, eli tämä askel kakkonen on voinnin arviointi ja tarkkailu. Ja käännetään seuraava. Ja tässä oli tavoitteena vahvistaa hoitajan kykyä, työntekijän kykyä arvioida ja seurata iäkkään henkilön voinnin muutoksia ja oppia ymmärtämään erilaiset kuoleman kehityskaaret iäkkäillä asukkailla elämän loppuvaiheessa ja sen lisäksi vielä täyttämään ja hyödyntämään tässä askeleessa tulevaa uutta työvälinettä, voinnin muutosten kartoituskaavio. Niin näistä kuoleman kehityskaarista jo Harrietin esityksessä olikin, että voidaan erottaa kolmea eri kuoleman kehityskaarta, niin kuin sanotaan, kuoleman kurvaa. Eli tällainen ensimmäinen malli, missä ensin fyysinen vointi on aika pitkään tasaisena ja pysyy lääkkeilläkin tasaisena, hoidoilla tasaisena, mutta sitten yhtäkkinen lasku, voinnin romahtaminen. Ja esimerkkinä on syöpä, on toki muitakin sairauksia. Sitten tämä toinen tyyppi, pahenemisvaiheita, äkkikuolema, niin kuin olikin jo puhetta, eli vointi voi mennä yhtäkkiä alaspäin, romahtaa, luullaan, että jäädään jo sinne, mutta sitten päästään hoidoilla tai muilla toimenpiteillä palaamaan lähes samalle tasolle, mistä alun perin oltiin lähdettykin, vähän alempana kuitenkin ollaan, ja sitten tällaiset vaiheet toistuvat, ja ihan lopussa sitten yllättäen vointi romahtaa, tulee äkkikuolema. Kolmas tyyppi on hiipuminen hauraiden iäkkäiden henkilöiden kohdalla. Esimerkkinä hauraus-raihdansoireyhtymässä ja dementiassa voidaan nähdä. Ja Harriet näistä jo puhukin sen verran, että mä en tässä nyt käy läpi näitä enempää. Eli tässä askeleessa tulee työvälineenä voinnin muutosten kartoituskaavio. Ja miksi tällainen kaavio tulee työväline? Itse asiassa tämä näyttää aika
tylsältä, kun sitä katsoo näin, että siellä on noita viivoja ja sitten sinne piirretään jotain viivoja ja se joka kuukausi pitää tehdä jotain. Mutta tämä osoittautuikin olemaan aika mukava ja siitä oikeastaan ihan pidettiinkin ja todettiin, että se on ihan hyödyllinen uusi juttu palliatiivisen hoidon toteuttamiseen. Eli tässä on kysymys tunnistamisesta, siitä, että tunnistetaan fyysisen voinnin heikkenemisen tai myös paranemisen merkkejä. Ja avainasemassa tässä ovat hoitajat, jotka tekevät sitä arjen työtä ja he huomaavat niitä kliinisiä merkkejä fyysisessä voinnissa, toimintakyvyssä. Eli tässä meidän diassa näkyy Liisa-asukas, joka oli yhtenä esimerkkinä tässä koulutuksessa. Eli hän on tammikuussa tullut yksikköön, 3.1. on aloitettu. Ja joka kuukausi hänestä hoitaja merkitsee, miten hänen fyysinen vointinsa, onko se pysynyt samana vai onko se mennyt jostain syystä alemmaksi, heikentynyt tai mitä. Eli hän muutti palveluasumisyksikköön ja hänen vointinsa pysyi aika pitkään samana. 3 kuukautta sitten huhtikuun alussa hän kaatui yllättäen vessareissulla ja joutui sairaalaan, joka nähdään sitten tässä kaaviossa, että hoitaja on piirtänyt käyrän alaspäin. Eli tämä on ihan hoitajan näkemys, subjektiivinen näkemys, mutta siitä huolimatta tässä tulee esiin se kuukausien kehitys fyysisen voinnin heikkenemisessä. Ja tätä täytetään kuukausittain jokaisella asukkaalla, ja joka on elämänsä loppuvaihetta elävä, niin hänellä joka viikko täytetään, että huomataan, että tunnistetaan, kellä on se tarve elämän loppuvaiheen hoitoon. Lähestyvän kuoleman merkit huomataan. Joo, mulla ei ollut tässä enempää, niin voin antaa tämän rauhalle sitten. Kiitos. No niin, sitten on tuo 3. askel ja tämä on tämä moniammatillinen hoidon koordinointi. Ja tässä olisi niin kuin se, mitä aikaisemmin tässä on tullut esille, tämä moniammatillinen tiimi. Ja se, että mitä tässä aikaisemmissakin puheenvuorossa tuli, se, että kun mietitään tätä moniammatillista tiimiä, että siinä olisi näiden hoitajien lisäksi lääkäri ja kuntoutuksen ammattilaisia myös, niin se, että kun se nyt on vaan tosiasia, että välttämättä sillä lääkärillä ei ole sitä aikaa just siinä kohtaa, että miten hän siihen työallakkaansa laittaa tämän, niin ei jättäisi tätä askelta tekemättä, vaan lähtisikin, että niin kuin miettimään hoitajat ja sitten siinä olisi sitten, se voisi olla hyvä just, että siinä olisi kuntoutuksen ammattilaisia yhdessä niin kuin miettimässä näitä asioita, kun ne katsotaan, nämä yksikön asukkaat, että tunnistettaisiin ne asukkaat, jotka on palliatiivisessa hoidossa ja lähdettäisiin niin kuin miettimään sitä laadukasta hoitoa. Ja tässä askeleessahan on myös se, että tässä on nämä työvälineet, että oppisi niitä käyttämään, ne on aina se apu. Ja sitten, että miten tämmöinen moniammatillinen tiimikokous vedetään. Ja se, että tässä on tarkoitus käydä nämä läpi yksikön kaikki asukkaat, mutta ei jäädä niihin asukkaisiin, joilla ei ole toiminnan kyvyssä tapahtunut muutosta. Eli tässä on tämä työväline, mikä on apuväline siinä, kun lähdetään miettimään näitä asioita. Eli, ja jotenkin tuossa, kun on näitä sarakkeita, niin melkein lähti siitä, että kun todetaan, että tällä asukkaalla onkin voinnissa tapahtunut muutos, niin lähdettäisikin miettimään, että mitä huolenaiheita, mitä me on huomioitu, että mikä siinä voinnissa on muuttunut. Ja se, mikä siinä voisi olla apuna, on se, mitä Paula äsken näytti, näitä työvälineitä, voinnin muutosten kartoitus. Silloin, kun tätä oli siinä askeleessa, kun koulutin tätä, niin tämä koettiin vähän hankalaksi, koska tässä ei ole asteikkoa.
tässähän on tuolla vaan, että on hyvä kunto ja sitten tuo alhaalla on tuo kuolema, kun tuo pystysairaalakki. Ja tuossa vaaka-aksilla menee sitten ne kuukaudet. Ja se, että kun lähdetään niin kuin miettimään, että mikä sen asukkaan vointi, onko se hyvä vai onko se tuossa keskivaiheella, niin se lähdetään niin kuin yhdessä pohtimaan, että mikä kohta me lähdetään se alkupiste. Ja sitten niin kuin katsotaan kuukausi kerralla, että meneekö se mihinkään, että meneekö se alaspäin vai meneekö se ylöspäin vaikka vaakaa. Ja tässä nyt on kaksi esimerkkiä. Nämä on tehty tähän koulutukseen, että nämä ei ole todellisia asukkaita. Ja nimekin on keksitty hatusta. Niin se, mutta tässäkin näkee se, mitä Paula näytti niitä, ja samaten Harrietti näytti niitä kuolemaan, tai niitä erilaisia, miten ne sairaudet menee, niin tässä rupeaa näkemään sitä justiin, mikä oli siinä, mitä Harrietti näytti. Eli kun tässä katsoo näitä kahta, niin näillä on erilainen tämä viiva, mikä tässä kulkee. Ja siinä on tarkoitus, että siinä kohtaa, kun tapahtuu se muutos, niin siihen kirjoitettaisiin, mitä silloin on tapahtunut ja mitä tehdään. Ja mä otan vähän takaisinpäin vielä tämän. Niin siinä kohtaa, että hyödynnettäisiin tuossa kohtaa, kun me yhdessä pohditaan noita asioita, niin tuo. Ja toinen, mikä oli vaikea kohta, on tässä, kun on tämä näkemys jäljellä olevasta elinajasta. Me on totuttu siihen, että lääkärihän sen määrittelee, mutta eihän meitä kukaan kiellä, kun me varmasti hoitajina joka ainoa niin kuin miettii, että ruvetaan niin kuin kiinnittää huomioita sen ihmisen tapaan toimia siihen, miten se pystyy suoriutumaan eri arjessa, eri toiminnoista. Mehän tehdään koko ajan havaintoja, niin me varmaan tehdään itsekin, että kuinkahan kauan tässä voisi tällä, vaikka olisi Elli, eli kauankohan Ellillä olisi tätä aikaa. Niin eihän se ole sillä tavalla, että sitä kautta kun me pohditaan ja mietitään näitä, me viedään ne asiat sille lääkärille. Lääkäri tekee hoitolinjaukset, mutta se ei estä meitä tekemässä näitä havaintoja ja käyttämässä näitä työvälineitä, että meillä olisi se laadukas palliatiivinen hoito siellä yksikössä. Joo. Niin, se on. Joo, ja se täytyy sanoa, että silloin aikanaan, kun olin käytännössä, niin se tuntui kyllä upealta, että kun lääkäri kysyi, mikä on hoitajan mielipide. Eli pitää aina muistaa myös se oma ammatillisuus ja se, mihinkä on kouluttautunut ja sen näkemys. Jatkuu tästä seuraavaksi ja tällä. Eli me mennään sitten neljänteen askeleeseen ja siellä tulee aiheena laadukkaan hoidon tarjoaminen, oireiden hallinta. Ja tässä tavoitteita, eli tämän askeleen aikana oli tarkoitus saavuttaa nämä tavoitteet. Eli hoitaja ymmärtää erilaiset kipukokemukset, niiden ilmenemismuodot. Ymmärtää kivun arvioinnin merkityksen asukkaan elämän loppuvaiheen hoidossa. Ymmärtää kivun arvioinnin hallinnan periaatteet ja oppii käyttämään PASE-hankkeessa käytettäviä kipumittareita. Ja tässä taustana on tietysti se, että hyvä oireiden hallinta lisää asukkaan elämänlaatua ja tukee laadukasta palliatiivista ja elämän loppuvaiheen hoitoa. Ja toki hoitajat, muut palliatiivisen hoidon asiantuntijat tiedetään, että ympärivuorokautisen hoidon asukkailla on niin monia eri sairauksia, jotka aiheuttavat oireita. Ja toki ne kaikki oireet on huomioitava. Ja tässä PASE-koulutusohjelmassa on tehty se rajaus, että keskitytään siihen ehkä kaikkein tärkeimpään, ja voi sanoa tärkeimpään, kivun arviointiin ja hallintaan. Pyritään todella ymmärtämään se, että kipu ei ole pelkkää ruumiillista tai pelkkää henkistä, vaan että on kokonaisvaltainen kipu. Ja se on subjektiivinen kokemus. Toinen ihminen ei voi kokea sitä samaa, mitä toinen. Mutta hoitaja
voi ja sen tehtävänä on pyrkiä ymmärtämään asukkaalta, että onko kipua vai ei ole ihan ensisijaisesti. Ja sitten se, että mitä se henkilö tarkoittaa sillä kivulla. Tarkoittaako se hänelle sitä ruumiillista henkistä, onko se eksistentiaalista sitä ahdistusta, mistä oli aamupäivällä puhetta. Ja tässä tulee tämä seuraava pallura, eli eivät monetkaan asukkaat, jotka asuvat ympärivuorokautisessa hoidossa, pysty kertomaan omasta kivustaan. Mutta on paljon heitä, jotka pystyvät kertomaan. Ja kipu pystytään selvittämään aivan tarkasti. Ja kaikista viime kädessä kivun oireiden arvioinnista, hallinnasta vastaa asukasta hoitava lääkäri. Kivun hallinta on lääkärin vastuulla, mutta jotta se kivun hoito voisi onnistua ja kivu voitaisiin hoitaa, niin se täytyy ensin voida tunnistaa. Ja siinä tunnistamisessa asukasta hoitavat työntekijät on ne, jotka voi antaa lääkärille alustavan arvion oireista. Mennään seuraavaan. Ja täällä askeleessa 4 tulevat PASE-hankkeen kautta tällaiset työvälineet kivun arviointiin ja hallintaan, mutta tiedetään, että on olemassa paljon monenlaisia menetelmiä kivun hallintaan, arviointiin, palveluasumisessa asuvilla. Joskin meille tuli se käsitys, että pitkälle edennyttä dementiaa sairastavien kivun arviointiin ei ollut niinkään olemassa ennen tätä PASE-koulutusta näissä paikoissa justiin arviointia koskevaa lomaketta. Nyt tässä PASE-hankkeessa tulee tämä pitkäaikaishoidon asukkaan kivun arviointikaavake, ja siihen sisältyy pitkälle edennyttä dementiaa, muuten kognitio heikentynyt asukas, joka ei pysty itse ilmaisemaan kipua, niin heitä varten erityisesti PAINAD-arviointi. Se on toi oikealla puolella oleva lomake. Käydään vähän tarkemmin vielä, että siinä vielä on 3. lomake, tämä kivun uudelleen arviointi, jossa arvioidaan sitten säännöllisesti vielä uudelleen. Eli tämä pitkäaikaishoidon asukkaan kivun arviointikaavake, niin siinä on se ensimmäinen vaihe, kun mennään ihan tämän koulutusohjelman mukaisesti, niin siinä kysytään asukkaalta, joka itse pystyy sanomaan, kertomaan selvästi, että miten arvioit, kuinka vaikea kipusi on tällä hetkellä, näytä tästä kipujanalta. Siinä on 0-10 se mittari, asteikko, ja sitä sanotaan myös VAS-kipujanaksi. Ja se voi olla tutumpi teille se VAS-kipujana käytännössä ihan. On olemassa myös nämä kasvokipumittareita ja muita menetelmiä, mutta tämä VAS on tässä PASEssa tuleva. Ja hoitaja tekee sen ensimmäiseksi. Kivun arvioinnista tuossa ihan muutama muistutuksena, mikä pitäisi olla ihan selkärangassa jo kaikilla. Eli tämä kivun arviointi kerran kuukaudessa tehtäväksi, jos kipu on hallinnassa asukkaalla. Ja viikoittain, jos asukkaalla on kipulääkitystä, päivittäin, jos on asukkaalla kipuja. Ja ensin asukkaalta itseltään tosiaan kysytään, ja hoitaja pitääkin kysyä, että moni ei tule sanomaan sille hoitajalle itsestään, vaikka voisikin kertoa, vaan hoitaja voi olla aktiivinen ja kysyä, onko kipua. Ja sitten jos asukas ei pysty kertomaan, niin sitten ei pysty ilmaisemaan, niin sitten tehdään PAINAD-arvio näitä tässä aiemmassa. Se PAINAD, se ei näy kauhean tarkkaan, mutta siinä periaatteena, että
arvioidaan käyttäytymisen kautta ja muiden kuin verbaalisen asioiden kautta, kun ei pysty kerran ilmaisemaan itseään. Täällä on hengitys, ääntely, ilmeet, kehon kieli, lohdutettavuus. Eli muistisairaalla voi kipu ilmetä monella eri tavalla. Levottomuutena esimerkiksi tai sekavuutena. Ja sitten kun painat pisteet tehdään, niin siellä 0-10 on se skaala, ja mitä korkeampi pistemäärä tulee, niin sen voimakkaampi se kipu on. Ja pistemäärää katsotaan siihen aiempaan pistemäärään verrattuna, että onko kipu voimistunut vai eikö. Ja kun hoitaja on tehnyt tämän pisteytyksen, niin ja huomannut, onko tämä kipu voimakkaampaa nyt, onko se samalla tasolla vai mitä, niin hän huomioi sen myös siinä hoitosuunnitelmassa. Eli hän kirjaa sen painopisteen asukkaan hoitosuunnitelma. Ja tämähän on siis käyttäytymisen arviointi, eli asukas ei itse sano eikä kerro, niin täytyy samalla myös huomioida ne arviot, mitkä tulee asukasta tuntevilta, eli läheiseltä, vastuuhoitajalta, jos he kertovat asukkaan kivusta tietoa. Eli pitää vaan olla mielessä se, että aina ei kipu tule sen käyttäytymisenkään perusteella vielä esiin. Sen vielä muistutukseksi olen laittanut tähän. Mutta todella, niin kuin sanoin, niin osa asukkaista hyvinkin selvästi voi kertoa, mutta tämä on iso asia, laaja skaala ja vaatii hyvää osaamista kaikilta, jotka tätä tekevät. Tuleeko teillä jotain mieleen tästä? Ei, kiitos Paula. Joka askeleeseen, niin tässä nyt kun meillä on näin lyhyt aika, niin ei ehditä tietysti esittelemään niin paljon, niin kuuluu paljon myös sellaista niin kuin teoriaa taustaa, ja tännekin kuuluu VHN, kipuportaat ja muut tänne ensin, eli aloitetaan niillä ja keskustellaan vähän esimerkiksi mikä on kovin kipu, mitä on itse kokenut, ja ryhmässä pohditaan erilaisia kivun muotoja ja muuta, ja sitten vasta mennään aina näihin niin sanottuihin lomakkeihin ja tässä tietysti tässä osiossa tähän kivun arviointiin. Ja sitten kun siirrytään tähän viidenteen askeleeseen, laadukkaan hoidon tarjoaminen, oireiden hallinta. Eli ollaan ihan siellä elämän viimeisellä viikolla tai viimeisissä päivissä, ja ainakin itselläni jäi sellainen tuntuma, että tämä oli kaikista ehkä tutuin. Hoitajat on tottunut arvioimaan erilaisia oireita Se oireiden tunnistaminen ehkä helpompaa, mutta se, että vaikka tämä saattaa kuulostaa ja alussa itseltäkin vähän ehkä oudolta, että tunnistaa kuolema ja kuoleminen osaksi ympärivuorokautisessa hoidossa tehtäväksi työksi. Kun ajattelee nuoria hoitajia, jotka tulee sinne palvelutaloihin ja on tottunut, että parannetaan ja saadaan ihmiset kuntoon ja kuntoutetaan, niin se voi ollakin aika shokki, että täällä pitää myös osata luopua. Ja se on hyvää hoitoa ja hoitamista, kun antaa sen ihmisen arvokkaasti kuolla. Ja tässä käytiin paljon keskusteluja siitä, että puhutaanko täällä yksikössä, että asukas on kuolemassa, vai puhutaanko, että on huonossa kunnossa tai kriittisessä tilassa, että pystytäänkö sanomaan sitä kuolemasanaa. Ja tämä tuli myös esille siinä, että pystyykö silloinkin, kun asukas on kuollut, niin miten ilmoittaa sille läheiselle tai omaiselle, varsinkin jos se on ensimmäinen kerta, kun pitää ilmoittaa jollekin, niin miten sen tekee, kuinka helppoa se on. Ja kuulin sellaisen tosi kertomuksen, se oli kyllä niin kuin sairaalan puolelta, päivystysosastolta, sinne tuli iäkäs ihminen ja hän kuolikin saman tien, ja kun omainen soitti ja kysyi, miten minun äitini voi, niin nuori hoitaja vastasi, että äitinne on nukkunut
jolloin tämä tytär sanoi, että no sehän on mukavaa kuulla. Hän ei ole nukkunut ollenkaan viime aikoina. Alas sitten sanomaan siinä, että tarkoitan, että hän on kuollut. Eli tässä PASE-ohjelmassa myös puhuttiin hyvin paljon siitä, että käytetään niitä oikeita termejä, oikeita sanoja. Puhutaan selkeästi näistä vaikeista asioistakin. No tässä myös käytiin läpi nämä kuoleman kolme vaihetta. Ja nämä oli ihan oikeastaan tuttuja, kun PASE-ohjelma perustui siihen, että käytiin paljon keskusteluja ja annettiin esimerkkejä, eikä niin, että kouluttaja puhui siellä tunnin tai kaksi, vaan nimenomaan kouluttajan rooli oli enemmänkin olla se sparraaja, motivoija, kannustaa, saada ne ihmiset, työntekijät puhumaan, ja heillähän sitä osaamista on. He työskentelevät niissä, heillä on sitä koulutusta ja vielä palliatiivisen hoidonkin ehkä täydennystä tai erityiskoulutusta. Eli tämä yhdessä keskustelu ja asioiden pohtiminen ja tiedon levittäminen toisille niin oli se yksi tärkeä asia. Ja kun laitoin tekemään näitä, minkälaisia esimerkkejä, oireita on, niin yleensä nämä kaikki tuli. Että ei tässä ollut niin kuin sinänsä mitään ongelmia, ehkä joku muukin vielä lisäksi. Ja sitten tässä ohjelman apuna oli myös tämmöinen tapausesimerkki Kerttu, eli kerrottiin henkilön huononemisesta ja erilaisista vaiheista, ja siellä oli eri oireita, ja sitä esimerkkiä käytiin läpi ja poimittiin näitä kohtia. Mutta kuten Harriet tuossa aikaisemmassa esityksessä mainitsi, niin koskaanhan me ei tiedetä tarkalleen, koska se viimeinen kuoleman hetki on. Eli oireita voi olla pitkään, ja eihän nämä mene tällaisella harvemmin niin, että ensin aloitetaan tästä ja sitten mennään tästä, vaan ne menee vähän sekoittuu ja limittäin. Mutta silloin tietysti tämä, että kenelle ilmoitetaan, kun tuntuu siltä, että nyt alkaa loppu häämöttää, onko sovittu, missä vaiheessa, kuka ilmoittaa, miten lääkäriä esimerkiksi konsultoidaan, onko kaikki tehty ennakolta suunnitelmat valmiiksi. Ja täällä on sitten tällainen tarkistuslista, ja tämä tietysti välillä koettiin, että meillähän kaikki nämä asiat melkeinpä on jo jossain, ja hyvä jos on. Eli tämähän on vaan niin kuin tsekkauslista ja taas apuväline siihen, että nämä asiat, joita katsotaan tässä PASE-ohjelmassa tärkeäksi, tulevat hoidetuksi. Eli onko lääkärit puhunut läheisten kanssa? Ja Suomessa paljon hoitajat puhuu, jos ei ole mitään sellaista tarvetta, että pitäisi lääkäri tai haluta ehdottomasti. Katsotaan näitä oireita, painonlaskuja, tulehduksia ja niin edelleen. Ja sitten mikä tärkeää, että on ne ennakoiva suunnittelu ja ne lääkitykset kunnossa, jos tarvitaan. Ja mistä ne sitten tulee, jos siellä yksikössä ei ole niitä lääkkeitä, kuinka nopeasti saadaan kipupumppuja ja niin edelleen. Mutta sitten se, mikä ehkä olikin, johon juututtiin, oli esimerkiksi tämä kohta 6, hengellisten tarpeiden huomioiminen. Yhä enemmän missä määrinhän Suomessakin on eri uskontotaustaisia, ja heillä voi olla erilaisia tapoja, kuinka pian esimerkiksi hautaus pitää siitä kuolinhetkestä suorittaa. Ja siinä oli joskus, käytiin keskustelua siitä, että ei onnistu, jos kuolee virka-ajan jälkeen, mutta jos on sen asukkaan niin kuin vakaumus ja toive, niin silloinhan se pitää miettiä, miten se käytännössä järjestetään. Mutta näitä on hyvä pohtia ja tehdä ne suunnitelmat niin, että tosiaan kaikki tietää, miten tässä toimitaan. Ja myös sitten tämä, joka ihmetytti välillä näitä englantilaisia, tämän ohjelman kehittäjiä, että eikö teillä ole sitten työntekijöitä, jotka istuvat siellä kuolevan vieressä? No, tiedetään, että aina tähän ei ole mahdollisuutta. Voi olla se läheinen, voi olla vapaaehtoistyöntekijä, voi olla tietysti hiljainen yö, että ehtii siellä käydä, mutta just tämä, että miten, jos ihminen haluaisi, että joku on läsnä, miten se sitten toteutetaan. Ja se, mitä jotkut sanovat, että no kyllähän me osataan hoitaa näitä kuolemia, että sehän on meille vähän niin kuin rutiinia, joka sitten tietysti särähti aika pahasti itselläni korvaan, koska tämä on kuitenkin sille ihmiselle ja hänen läheiselle se ainutkertainen ja ainutlaatuinen tilaisuus, ja se on tietysti hyvä muistaa. Ja sitten
uskon, että kuolin hetkellä jokainen suomalainen hoitaja kyllä osaa omalla tavallansa lohduttaa ja ottaa huomioon sen läheisen, ainakin haluan näin uskoa. Mutta tässä PASE-ohjelmassa paljon just tämä kohtaaminen nousi näissä eri askeleissa ja se rohkeus myös kohdata ihmisiä, niin oli tärkeä niin kuin tällainen oikeastaan läpileikkaava teema joka ikisessä näissä askeleissa. No niin, ja sitten tulee tämä kuudes askel, toimenpiteet kuoleman jälkeen. Ja tässä on tämä debriefing-tilaisuus. Ja tämä on semmoinen tilaisuus, että tähän osallistuu kaikki ne sieltä henkilöstö, joka on osallistunut tämän kuolleen hoitoon. Ja siinä muistellaan tätä vainajaa. Ja näin varmaan tapahtuu tänä päivänäkin teillä siellä yksiköissä, että teillä voi olla, että kahvipöydässä tai että sillä muistelette tätä, joka on kuollut teillä siellä. Ja varmaan voitte, niin kuin varmaan teillä voi olla myös se, että mietitte, että mikä meni hyvin. Ja mikä voisi vähän, niin kuin meidän pitäisi vähän katsoa, että miten me ruvetaan toimii. Mutta tämä tilaisuus olisi semmoinen, että se on niin kuin, voi olla, että se olisi hyvä niin kuin miettiä, että se olisi niin kuin sovittuna vaikka kuun ensimmäisen viikon tiistai kello 13. Niin kaikki tietää, että silloin on tämmöinen tilaisuus ja sinne justiin menee sitten ne hoitajat, jotka on osallistunut siihen hoitoon. Se, mikä siinä on tärkeää muistaa, että se on luottamuksellinen paikka. Ja siinä on semmoinen kannustava ote ja sitten se, että se on rajattu aika, ettei siellä monta tuntia olla, vaan joku tunti puolitoista. Ja siinä ja voi olla lyhyempikin. Ja se, mikä tässä on, niin on tässäkin on tämä työväline, mutta tämä on oikeastaan semmoinen, mikä, niin kuin, mitä teidän tuossa aikaisemmassa askeleessa, että tämä vaan kannattaa ottaa vähän semmoisessa muistilistaksi, että lähtee miettimään että näitä asioita, koska tässä on tavoitteena se, että me voidaan myös parantaa niitä meidän toimintakäytäntöjä. Ja se, että kun me rehellisesti mietitään, että no tuossa meillä meni vähän mäkeen, niin mikä meni mäkeen? Onko me tarpeeksi huomioitu niitä omaisia, onko me annettu aikaa, tarvitseeko omaiset sen vainajan tai kuoleman jälkeen, sen omaisen kuoleman jälkeen, niin sitä tukee, että kuinka paljon te pystytte antamaan sitä aikaa, koska silloinhan se suru tulee. Ja paljonko se meitä, niin kuin, että mitä meidän pitää niin kuin olla siinä mukana. Tai pitääkö meidän jotain ohjeistusta antaa. Mutta aina kannattaa myös miettiä se, että mikä meillä meni hyvin. Että missä me ollaan, niin kuin, koska se on asia kyllä, että joitakin kohtia on aina petrattava, mutta jossakin me ollaan aina hyviä. Ja se, mikä tässä askeleessa oli, mitä tämän PASE, nämä askeleet koulutti, niin se, mikä mua pysäytti, oli tämä viimeinen, tämä debriefing. Ja tämä oli mulle kyllä hyvä opetus, koska mä oon aikaisempaa ollut osastohoitajana vanhainkodilla, hoivaosastolla. Ja mä olin niin tyhmä siihen aikaan, että mä ajattelin, että meillä kaikki katon, että mennään niin kuin pitää ja omaiset huomioida ja se asukas sai parhaan mahdollisen, mitä me pystyttiin antaa sitä hoitoa. Mutta se, että mä en ymmärtänyt tätä, että sen asukkaan kuoleman jälkeen kannattaisi vähän keskustella näistä asioista, varsinkin kun oli aika nuoria ja työtaipaleensa alkupuolella siellä hoitajana, niin mulla ei niin vähän kehtaako sitä sanoakaan. Mä olin sellainen ajatus, että tämä kuuluu tähän meidän työhön, että asukas kuolee ja mitä siihen kaikkea on. Eikä ymmärtänyt sitä, että mun esimiehenä pitäisi myös tukea ja luoda ne mahdollisuudet. Ja semmoinenkin, että kun on käytännössä paljon asioita, mitä pitää tehdä ja on enempi työtä kuin ehditään tekemään. Mutta silloin, jos me nähdään tärkeäksi tämmöinen debriefing-tilaisuus, niin se kannattaa yrittää tehdä. Ja se, että tässä on tämä malli, niin aina myös se lähtee niin kuin miettimään, että miten me tätä lähdetään toteuttamaan siellä omassa työyhteisössä. Tässä on se ohjeistus, mikä on nostettu tärkeäksi näitä asioita, mutta se ei riitä se, että me katsotaan tätä mallia, vaan meidän pitää avata ne. Mitä se tarkoittaa just täällä meillä?
Haluatko Teija vielä sanoa jotain? No sen voisin sanoa koko tästä ohjelmasta, että kun täällä esimerkiksi tuli se lääkärin rooli, niin täytyy sanoa, että vaikka valitettavasti lääkärit eivät ehtineet syystä tai toisesta hirveän usein osallistua näihin koulutustilaisuuksiin, niin meillä oli kyllä hyvin moniammatilliset, kun nämä koulutukset oli avoimet niin kuin koko henkilökunnalle, niin siellä oli sairaanhoitajia, lähihoitajia, fysioterapeutteja, kuntohoitajia, pastoreita, vapaaehtoistyöntekijöitä, eli koska nämä koskettaa kaikkia ja kaikki nämä ihmiset, eri työntekijät ja vapaaehtoiset kohtaa näitä ihmisiä eri tilanteissa ja silloin heillä on hirveän arvokasta tietoa siitä kohtaamisesta ja voi tulla erilaisia asioita esille sen asukkaan tai läheisten toimesta ja sen takia tämä moniammatillinen tiimikin on niin kuin tärkeä, että kuunnellaan niiden eri työntekijöiden näkemyksiä ja omaa arviota tilanteesta, joka voi perustua siihen kohtaamiseen, joka heillä on ollut. Ja en muista nyt toista, mä annan nyt rauhalle välillä. No joo, tuosta kun sä tuon lääkärin nostit tuossa, niin se, että mulla oli semmoinen onni, kun mä olin kouluttamassa, niin se, missä mä kävin, niin siellä lääkäri osallistui justiin tähän moniammatilliseen tiimiin. Ja sitten toisessa paikkaa oli niin, että lääkäri osallistui niihin askeliin, kun mentiin lävitte. Niin se antaa kyllä sitten semmoista lisäpontta siihen hommaan, että siinä on ne kaikki ammattiryhmät. Se vaan, jos on mahdollista, niin kannustan siihen, että siinä on nämä eri näkökulmat. Ja vaikka voi tuntua, että kauhean onpas tämä pitkällinen niin kuin ohjelma, että ensin on pari kuukautta jotain perehdytystä ja sitten tulee vielä kaikki nämä askeleet, koska yksi askel kerran kuukaudessa todella opeteltiin ja sen jälkeen vielä juurrutetaan, niin täällähän on paljon myös niin kuin tuttuja asioita, mutta ne keskustelut, mitä siellä ne työntekijät keskenään kävi, niin se oli aivan mahtava. Niin kuin, siis mun mielestä oli hyvinkin luottamuksellisia, avoimia keskusteluja ja se niin kuin tavallaan se vertaistuki, mitä saatiin ja sitten uskallettiin kertoa niistä hyvistä kokemuksista, niitä kannattaa aina nostaa esille, mutta sitten niistä epäonnistumista tapauksista tai omista peloistaan tai se, että myöntää siinä kaikkien edessä, että en ole koskaan kohdannut kuolevaa ihmistä tai kuollutta ihmistä ja uskaltaa tuoda sen esille. Ja sen takia aina niiden kokeneempienkin ja jotka on enemmän kohdanneet kuolleet, kannattaa muistaa, että aina on niitä uusia työntekijöitä, jotka ehkä pelkää ja tarvii sitä rohkaisua ja tarvii sitä tukea siihen omaan työhönsä. Ei muuta, kiitos.